ensimmäinen otteluhan tosiaan näiden joukkueiden väliltä pelattiin 14.9. Keravalla. Silloin Kiekko-Vantaa voitti maaleen 2-1. Oskari Manninen ja Jere Karjalainen olivat Kiekko-Vantaan maalintekijät. Osekon maalista vastasi puolestaan Lindholmin Miikka. Silloin olivat samat maalivahdit, jotka tänäänkin aloittavat molempien joukkueiden maalilla, eli Aaron Peltonen HCK:lla ja Joonas Korpisalo Kiekko-Vantaan maalissa. Joukkuekin saatu jäälle. Tänään meillä on Mestis TV:n erikoisvieraana asiantuntijakommentaattorina omien sanojen mukaan. Hän tietää kaiken ja vähän ylikin jääkiekosta Tomi Stålhammar. Jos ei jengi nähnyt tuota alkuspiikkiä, niin käydään vielä läpi hieman, että minkälaista peliä odotat tältä illalla. No kaiken ja kaiken jääkiekosta tietenkin, niin kuin sanoit. Kyllä mä odotan tänään hei henkimaailman taisto, joka sitten kulminoituu siihen, että kumpi on vahvemmin maalin edessä. Että tänään niin taka-askeliin ei varmaan lähde kumpikaan joukkueen ottamaan ja siinä varmaan ratkeaa tämän päivän peli. Kyllä, ja Kiekko-Vantaahan eilen tosiaan oli Lempäälässä, kohtasin Lekin siellä ja voitin pisteet Vantaalle maaliin